Jo ensimmäisestä iltasadusta lähtien lapset kaikkialla maailmassa ovat tienneet, että kun äiti ja isä ovat peitelleet heidät ja sammuttaneet valot, piileskelee lastenhuoneen kaapeissa hirviöitä valmiina tulemaan esiin. Mutta harva tietää, ettei se ole henkilökohtaista, pelkkää työtä. Ketään? Ei oo kakrua. Täällä pitäisi olla kakru. Ota vai. Ei oo peloteltavaa. Mä panikoitu täällä. Ei oo kakru. Tsekataan vaan aikataulusta. Tää on tosi lopputtavaa. Hansko mä katon? 9? 9. Pojan makuuhuone? Makuuhuone. Ulkomagnolia? Magnolia. Näytä sitä. Se on Mongolia. Kato, näyttääks tää susta Mongolialta? Joo, siis niin tavallaan joo. Muistatko sä 5. luokan? Kun sä lähetit koko ajan lappuja Anneli Tuulikille. Ihastus. Me muut päntättiin silloin maantietoa. Kato, tää ei oo Mongolia. Kuulkaa nyt tätä. Syyttää taas pienempäänsä. Onpa originellia. Se on lukenut varmaan väärin sen ainoalla silmällä. Rauhoitu nyt, hei. Älä ota tätä henkilöä. Niin sä ajattelit, niin sä ajattelit. Älä ota taas ittees. No niin, kaveri. Pikkupyyly. Älä tee noin. Näin kuuntele. Enkäpä tykkää susta. Mitä? Älä en oo nyt tykkää kuulella. No joo. Hei, arvaa mikä planeetta. Häh? Mieti, kato, mikä planeetta? Okei. Mä menen taukohuoneeseen ennen kuin Donitsit taas loppuu. Hei, et sä ees arvaa. Sekin karvamatto. Kilttikoira. Iso kilttikoira. Avaa ovi heti. Avaa